No niin, ja hyvää huomenta kaikille sinne linjoille. Ja tämmöinen webinaari kun pidetään, niin eikö me silloin yleensä aloiteta tasa 9, niin päästään hommiin. Ja tervetuloa munkin puolesta meidän Simplifiedin ensimmäiseen webinaariin, joka me pidetään. Ja tänään on tosissaan aiheena niin Macit käyttövalmiiksi tunnissa. Miten se automatisoidaan se laitehallinta, ja sitähän me tehdään täällä Simplifiedilla. Ja nopeasti muutama sana meistä. Mehän nyt siis tehdään IT-ulkoistuksia kokonaisvaltaisesti meidän asiakkaille, erilaisia ja eri kokoisia asiakkaita, ja me ollaan erikoistuttu siihen, että me tykätään niin sanotuista sekaympäristöistä. Meillä on Windows ja meillä on Mac ja meillä on kaikki sieltä väliltä, ja ollaan huomattu, että varsinkin nämä Macit on ottanut nyt hyvin omaa paikkaansa siellä Windows-koneiden joukossa. Ja nyt sitten tänään meillä on tarkoituksena katsoa, tarkistaa ja katsoa, että miten tämä homma toimii. Ja meillä on tänään mukana meidän webinaarissa Joonas TD Synnexistä kertomassa Mäkeistä yleisesti. Ryan Slater Irulta kertomassa, että miten se oikeasti tehdään sitten se konepellin alle ne säännöt ja mitä se tarkoittaa ja kuinka helppoa se on. Mutta pidemmittä puheitta niin hypätään munkin esityksessä eteenpäin. Ja muutamia semmoisia asioita, mitä me tänään käydään läpi. Mulla on tässä muutamia väittämiä, mitkä on tullut mulla vastaan varsinkin asiakkaiden keskuudessa. Ja yksi on semmoinen, että no onko se Mac oikeasti yrityskannettava? Me ollaan ehkä totuttu siihen, että haetaan kaupasta Macia ja laitetaan se kuntoon meille kotiin ja homma toimii. Mutta nyt kun se pitäisi saada sitten tämmöiseen oikeaan yritysympäristöön, niin mitä silloin pitää tehdä? Ja tähän meillä vastaa Joonas sitten kohta tarkemmin, että onko se Mac oikeasti yrityskannettava? No toinen, mikä tulee vastaan aika usein, niin kun otetaan, varsinkin jos yrityksessä on jo Macia käytössä, niin laitteet on lukittu käyttäjän omilla tunnuksilla. Ja sitten jos käykin vaikka silleen, että käyttäjä lähtee yrityksestä pois, niin Maciakin lukkoon eikä sitä pysty aktivoimaan enää ollenkaan, niin mitä sitten? Ja tämä on yksi sellainen asia, mikä pystytään näillä järjestelmillä, mitä tänään katsotaan, niin hoitamaan kuntoon. No sitten käyttöönotto on aina manuaalinen toimenpide, mikä tarkoittaa sitä, että joissain pahimmissa tapauksissa käyttäjä hakee itse sen kaupasta ja sitten toivotaan parasta ja pelätään pahinta, että siellä on esimerkiksi vaikka jotkut IT-määrittämät ohjelmistot virustorjunnasta tai muusta laittamatta. Sitäkin valitettavasti nykypäivänä näkee, että virustorjunnat ei välttämättä ole Maceissa paikallaan ja niitäkin valitettavasti jo tarvitaan niissäkin laitteissa. No sitten seuraava. Päivitykset on vähän miten on. Jos ei niitä Maceja hallita kunnolla ja katsotaan, että ne päivitykset oikeasti toimii, niin sitten ollaan pulassa. Meilläkin voin ihan kokemuksesta sanoa, että aika usein kun menee katsomaan, niin varsinkin käyttäjät niin jättää esimerkiksi isompia päivityksiä tekemättä, jos ei niitä sitten keskitetysti hallita. Katsotaan sitäkin tänään vähän, että miten homma toimii. Ja entäs sitten ohjelmistot? Tämä on ehkä yksi isoimmista asioista ja se jää valitettavasti tekemättä, mutta tosissaan niin katsotaan tänään, että miten saadaan sekin kasaan. Pidemmittä puheitta, niin ei muuta kuin päästetään Joonas kertoa meille, että onko se Mac nyt sitten yrityskannettava, niin ole hyvä Joonas, sä voit ottaa stage tässä vaiheessa. No niin, kiitos Jukka. Todella niin mahtavaa päästä tänne teidän webinaariin käymään läpi. Mä tosiaan Joonas ja mun edustan TD Synnex-nimistä yritystä. Me ollaan Suomessa, toimitaan Applen valtuutettuna tukkuna ja toimitetaan sitten esimerkiksi Simplifiedillekin tarvittavat Mac-laitteet ja fyysisesti. Toimitaan ympäri Eurooppaa ja globaalistikin aika laaja toimija ollaan. Mutta pidemmittä puheitta hypätään aiheeseen, eli Mac ja miksi Mac on ihan oikeasti yrityskone. Mä hyppään tuosta noin esitys päälle, näin ja sitten lähdetään liikkeelle. Hyvä. Eli tosissaan aihe tälle mun osalle on se, että mikä on se Apple Mac ja miksi se on loistava yrityksen organisaation käytössä. Tämä
Mun esitys jaettu 3 osaan, ja siinä on ensin, että käydään läpi vähän mikä on Mac, miksi se on hyvä, sitten vähän Apple-ekosysteemiä, mistä se kokonaisuus muodostuu, ja myöskin sitten Macin elinkaarta. Se on kuitenkin aina hyvinkin merkittävä asia se, miten se kokonaisuus, elinkaari istuu yrityksen käyttöön. Mennään ensimmäiseen aiheeseen, ja siinä on tosissaan toi miksi Mac. Ja tosi tiivistettynä, Mackihan toimii yrityksissä ihan puhtaasti monen asian vuoksi. Muun muassa tietoturva, pitkä elinkaari, hallittavuus on oma luokkaansa. Kustannukset isossa kuvassa erittäinkin suotuisia. Ja suorituskyky, sitä ei voi olla mainitsematta. Applen suorituskyky on vaan ihan oma luokkaansa, riippumatta oli sitten kuluttajapuolella tai yrityspuolella. Monasti ensin mielletään, että Mac on nimenomaan kuluttajakone, mutta tänä päivänä enemmän ihmisiä ottaa, tai enemmän organisaatiota ottaa Macia käyttöön. Ja se on vaan itse asiassa hyvä, koska laite itsessänsä on viimeisen päälle. Syitä, minkä vuoksi Mac on oikeasti yrityskäytössä hyvä vaihtoehto, on se, että laite on luotettava. Mac kestää, toimii ja käy ja kukkuu niin kuin niitä kuuluukin. Tietoturva on oma luokkaansa, se on rakennettu sisään sinne, että tietoturva on rakennettu voimakkaasti sisään. Siellä on erinäköisiä suojausmekanismeja itse tiedostoille sekä myöskin sitten itse laitteelle fyysisesti biometrisiä tunnisteita, millä mennään sisään. On exit-toimintoja, on vaikka mitkä Apple on tuonut sinne valmiiksi, mitkä tukee sitten sitä kokonaisuutta jo lähtökohtaisesti. Käyttökokemus Applessa myöskin on ihan oma luokkaansa. Jos olet joskus kokeillut Apple-laitteita pidemmänkin aikaa päässyt sisälle siihen, niin tuntuu tosi hankalalta mennä Windows-maailmaan enää, koska se on niin intuitiivinen se käyttöliittymä ja muutenkin Macin käytettävyys on ihan oma luokkaansa. Eli käyttökokemus on myöskin erittäin tärkeä osa tämän päivän työskentelyä ja sitä kautta sitten henkilöstö saadaan erittäinkin tyytyväiseksi. Mä mainitsin jo tuosta suorituskyvystä, mikä on myöskin yksi tärkeä asia. Ja suorituskyky kaiken kaikkiaan voi olla paperilla monessa koneessa heti loistavaa, tuntuu hyvältä puoli vuotta. Mutta puolen vuoden jälkeen Windows-kone esimerkiksi saattaakin lähteä sitten pikkuhiljaa hidastumaan. Mutta Macissa on vähän toisella lailla. Se suorituskyky säilyy. Se normaali käyttöikä Macille, mikä on 3-5 vuotta keskimäärin, nyt ei voi puhua normaali käyttöikä, mutta keskimääräinen käyttöikä, niin suorituskyky pysyy alusta loppuun käytännössä katsoen samana. Ja mitä pidemmälle mennään, 10 vuotta vanhoja Mackejakin näkee maailmalla, ja ne on aivan käyttökunnossa. Toki siinä kohtaa ei rupea sovellukset ja ohjelmistot olemaan sen verran isoja, että niin laitteet varmasti on sitten jäänyt vähän jälkeen teknisesti. Pitkä akunkesto, mikä on parempaa kuin että laitteessa oikeasti se akku kestää. Voit lähteä toimistolta pyörimään asiakkaille, käydä koko päivän ajan siellä sun täällä lataamatta laitetta. Se on ihan todellista se Macin koko työpäivän mittainen akunkesto. Laitteista, mitä Apple lupailee, niin lähdetään aina 16 tunnista 20 tuntia riippuen mallista. Mutta ihan lähtökohtaisesti akku kestää ja kestää todella hyvin. Varmasti on tullut vastaan monta kertaa se, että kone on saattanut, esimerkiksi Windows-kone on saattanut kesken palaverin rupeaa huutamaan puoli tuntia mennyt palaveria, että nyt tarvitsisi lisää virtaa. Apple sitä ongelmaa lähtökohtaisesti ei ole. Ja yhteensopivuus, sitä ei voi olla ohittamatta. Eli Mac on tänä päivänä aivan täysin yhteensopiva suurimpaan osaan yrityksien käyttämistä sovelluksista. Toimintavarmuus on sitä kautta kyllä aivan oma luokkansa myöskin. Seuraavat asiat, hallittavuus, MDM-vienti toimii erittäin sutjakkaasti. Apple Business Manager on Applen tuoma hallintaportaali, millä pystytään sitten sarjanumerotasaisesti viedä laitteet MDM:ään ja erittäin yksiselitteinen, hyvin suoraviivainen ja todella helppo tapa ottaa laitteet käyttöön. Laitteiden jälleenmyyntiarvo, ihan loistava. Jos puhutaan siitä 3-5 vuotta vanhasta koneesta, mikä on tämmöinen normaali liisariaika, niin siitä laitteesta 30-50% arvosta jäljellä, joka tarkoittaa sitä, että se on erittäinkin kustannustehokas kaiken kaikkiaan. Macit ovat vielä todella hyvin kuumaa tavaraa myöskin sen oman käytön jälkeen, joko toiselle käyttäjälle tai vaihtoehtoisesti myytävänä. Mekin esimerkiksi TD-synneksinä ostetaan laitteita takaisin hyvinkin mielellämme ja ollaan valmiita sitten tekemään tarjouksia. Mutta viimeisenä tämän slaidin osana, eikä vähäisimpänä, on tuo henkilöstötyytyväisyys. Jos mennään kysymään nyt tänä päivänä, minkä laitteen työntekijä haluaa, niin se sanoo, että mä haluan valita itse sen laitteen. Ja hyvin moni puhutaan nyt jotain semmoista 70% nuorista käyttäjistä saattaa hyvinkin olla sitä mieltä, että Mac on se oma laite, jolla halutaan mennä eteenpäin, joka sitten henkilöstötyytyväisyyden kautta parantaa huomattavasti myöskin tuottavuutta. Toinen aihe, ekosysteemi. Ja koska Apple rakentaa tuon laitteen ja ohjelmiston kokonaisuudessa itse, niin ne saadaan hyvinkin sutjakkaasti toimimaan suoraviivasti keskenänsä. Niin on saumaton yhteistyö laitteen ja ohjelmiston kanssa.
Ja mikä tässä edistää, niin se käyttökokemus saadaan mahdollisimman korkeaksi. Se on tuottavampaa sen Macin käyttäminen, koska kaikki vaan toimii. Ja se, että myöskin tämä laitteen ja ohjelmiston yhteen sovittaminen tuo sen, että pystytään tuomaan jo tietoturvaominaisuuksia jo lähtökohtaisesti laitteisiin, mitkä on jo oikeasti todella hyvä asia. Yksinkertainen hallita ja kaiken kaikkiaan sitten se ajaa myöskin siihen, että kokonaisuus on kustannustehokas, koska se käyttöikä on niin pitkä. Ja kun laitteen ohjelmisto on yhden valmistajan alla, niin mitä me siitä hyödytään? Eli kun Apple suunnittelee laitteet ja ohjelmisto, me saadaan kokonaisuus, joka toimii saumattomasti yhteen. Eli Apple-ekosysteemi tuo meille hyvää ekosysteemi parantaa tuottavuutta ja sujuvoittaa työnkulkuja. Ja jos ajatellaan niin kuin oikean maailman, reaalimaailman asioita, niin jos aloitat jonkun asian sähköpostin kirjoittamisen vaikka puhelimella, hyppäät Macille, niin sä pystyt tuon Continuumin avulla jatkaa myöskin niistä tiedoston käsittelyä sitten Macin puolella ja päinvastoin. Eli kun on Apple-laitteet, Applen ekosysteemi kokonaisuudessaan, puhutaan iPhone, iPad, Mac, kuulokkeet, AirPodit ja niin edelleen, kaikki Apple-laitteet, ne puhaltaa yhteen hiileen, jolloin se käytettävyys ja toiminta on mahtavaa keskenänsä. Eli työ, mikä aloittaa toisella, voi jatkaa vaikka toisella laitteella ja sitä kautta saadaan hommasta entistä tuottavampaa. Hallinta helppoa, niin kuin sanoin, että on se Apple Business Manageri, minkä kautta sitten pystytään esimerkiksi tuoda laitteet MDM:ään suoraan. Hallinta on hyvin yksiselitteistä ja kaiken kaikkiaan IT-tiimin työ kevenee. Ja siitä sitten päästään aiheeseen, että laitteet ovat nopeasti käyttövalmiita. Eli käytännössä katsoen se on tosissaan laite pöydälle, muutaman napin painallus ja erittäin nopeasti se on sitten käyttökunnossa, kun laitteet ja sovellukset, rauta ja sovellus puhuu keskenänsä. Tai rauta ja ohjelmisto puhuu keskenänsä. Mutta myöskin Apple-ekosysteemin ansiosta laitteessa on lähtökohtaisesti jo vahva tietoturva. Se toimii sekä iPhoneissa, iPadissa että myöskin Macissa. Eli katsoen kokonaisuus on se, mikä ratkaisee. Jokainen Applen laite sisältää samanlaisia ominaisuuksia. Levyt salataan, päivitykset tulee tasaisesti, pitkään päivitykset. Niiden exit-toiminnon avulla, jos fyysisesti laite häviää, pystyt etsimään, missä sun laite menee. Ja muutenkin sitten se itse järjestelmä on rakennettu vähän eri tavoin kuin Windows-puolella, joka sitten tuo jo itsessänsä sitä tietoturvaa laitteeseen lähtökohtaisena. Biometriset tunnisteet ja muut vastaavat on tätä päivää, eli Face ID ja myöskin sitten Finger ID, että niillä pääsee eteenpäin. Ja kolmantena aiheena, mikä mulla oli tuo Mac-elinkaari. Tässä on jo vähän sivuttanutkin, että Mac-laitteet kestää. Niillä on äärimmäisen pitkä elinkaari. Eli käytettävyys on ihan oma luokkansa, koska esimerkiksi 3-5 vuotta vanha laite, mikä mahdollisesti menisi kiertoon, toimii siinä hetkessä vielä edelleenkin lähestulkoon samalla tavoin kuin se toimii silloin ensimmäisenä päivänä. Kiitos Applen noiden silikon-prosessorien sirujen ansiosta, niin saadaan se laite toimimaan. Komponentit laadukkaita. Se tuo sitä suorituskyvyn kestävyyttä ja kaikki ohjelmisto- ja tietoturvapäivitykset tosissaan, kun tulee riittävän tiheästi ja riittävän pitkään, niin turvallinen laite käyttää. Mutta ennen kaikkea elinkaaressa se loppupää pitää myöskin muistaa, se laitteen jälleenmyyntiarvo. Eli se on kovaa valuuttaa vielä siinä vaiheessa, kun sitä ei välttämättä enää omassa organisaatiossa tarvittaisi. Apple-laitteet tosissaan, niin niiden elinkaari on pitkä ja onnellinen, otsikoinut tähän näin. Ja se pitää ihan suhteellisen hyvin paikkaansakin. Eli sitä voi käyttää pitkään, sen suorituskyky pysyy, ohjelmistoja saadaan päivitettyä pidemmän aikaan, tietoturvapäivityksiä pidemmän aikaa. Eli tuommoinen 7 vuotta saattaisi olla aika hyvä arvio siitä, kuinka pitkään itse ohjelmistot päivistyy ja tietoturvaa sitten siihen vielä 2-3 vuotta päälle, 10 vuotta yksi laite pystyy toimimaan. Toki siinä kohtaa organisaatio varmasti on halunnut vaihtaa uudemman laitteen tilalle, mutta pitkäikäinen kuin mikä. Huoltotarve on hyvinkin maltillinen, laitteet kestää johtuen siitä, että ne tehdään laadukkaista komponenteista. Apple-laitteet ovat kaiken kaikkiaan laadukkaita. Kuten mainitsinkin tuosta, niin se on helppo ottaa uudelleen käyttöön. Eli käytännössä katsoen Mac voi kiertää organisaation sisällä tai jonnekin muualle. Se voidaan myydä eteenpäin, kuten esimerkiksi meille. Ja siitä saa ihan oikeasti hyvän lähtöpotin ja seuraavan koneen hankintaan. Eli kokonaiskustannukset saadaan siitä sitten, kokonaisomistuskustannukset saadaan sitä kautta hyvinkin alhaiseksi. Ja ennen kaikkea Apple-laitteet, ne on oikeasti ympäristöystävällisiä.
läppäreiden alumiinirungot 100% kierrätetty alumiinia, komponentit kierrätettyä hyvin pitkälti, tai materiaalit niin komponentteihin kierrätettyä, hiilijalanjälkeen painettua alaspäin, ja Applella on suuri ambitio olla hiilineutraali jo todellakin nopealla aikajänteellä. Eli kaiken kaikkiaan niin se, että Apple-laite on hyvä, mutta se on myöskin sitten ympäristöystävällinen vaihtoehto. Mutta mä haluan tiivistää tämän koko homma. Näistä 3 asiassa, mitä mä kävin läpi, eli miksi Mac, ekosysteemi ja elinkaari, niin siellä nousee muutama asia esille. Esimerkiksi tietoturva tulee joka paikassa. Se nivouttaa koko Applen ekosysteemi, koko Applen kokonaisuuden yhteen. Suorituskyky, se on toinen asia, mikä nousee esille sieltä joka paikassa. Suorituskyky pysyy ja käy vielä useammankin vuoden kuluttua. Ja käyttäjäystävällisyys. Sitä on miellyttävä laittaa, miellyttävä käyttää, ja sitten se laite on kaikille lisäksi erittäinkin hyvinkin hallittavissa. Jos lähdetään liikkeelle, niin mä voisin tuommoisia positiivisia termejä tuoda vaikka kuinka paljon, miksi Mac on hyvä valinta, mutta tuossa nyt ensimmäiset, että helposti hallittava, luotettava, turvallinen, laadukas, käyttäjäystävällinen, miellyttävä, kiinnostava, tehokas ja niin edelleen. Kyllä se Mac toimii yrityksissä ihan yhtä lailla. Ei ole pahemmin rajoitteita sen suhteen, miksi sitä ei voisi sinne ottaa. Kaikki samat asiat, mitä olet tottunut Windows-puolella käyttämään, toimii myös Macissa. Kiitos tästä stintistä. Jukka voi tästäkin jatkaa sitten seuraavalla aiheella. Kiitos Joonas. Ja hei, mulla on sulle kysymys nyt liittyen Mackeihin. Nyt tuli mielenkiintoinen uutuus tuli Mac-maailmaan juuri vähän aika sitten. Niin miten se on niinku lähtenyt käyntiin? Sä voit ehkä niinku tukkuripuolesta ainakin antaa jotain viitettä siitä, että meneekö noita uusia Mackeja? Se on aika edullinenkin. Neo. Kyllä, eli ilmeisesti viittaat MacBook Neoon, mikä lanseerattiin kuukausi takaperin Applelta, ja sehän on äärimmäisen hieno vehje. Eli mitä mä tässä on tutkinut aihetta tämän kuukauden aikana, niin käyttäjäpalautteet, feedback on ollut äärimmäisen positiivista. Ihmiset on yllättynyt siitä, että sillä on pystynyt tekemään enemmän kuin mitä Apple on edes luvannutkaan. Eli se on toiminut tosissaan siinä ihan täysmittaisena yrityskoneena. Mä oon saanut myöskin omilta asiakkailtani palautetta siitä, että laite toimii aivan täysin, jopa paremmin kuin aikaisemmat koneet, mitä on ollut käytössä. Mun oma henkilökohtainen mielipide ja varmasti aika monen muunkin on se, että tällä koneella pystyttäisiin 75% työtehtävistä täyttää. Myyntimiehet, toimistotyö kaikki tämmöiset perustyöskentelyt. Paikat, mihin mä en laittaisi sitä, on sitten, kun mennään videoeditointiin ja devaajaan ja tämmöiseen tasoon, vaan niihin sitten on tietenkin olemassa omat vaihtoehdot, Pro-luokan koneet tai mahdollisesti Airikin jossain tapauksissa toimii. Mutta tämä Neo on kyllä aivan mullistava. Ja se hintapointti, kun lähdetään liikkeelle Alvin kanssa 699, niin nyt meillä on kyllä semmoinen kone, että kannattaa tämä pistää korvan taakse, tsekkaa. Voisiko sillä vaikka korvaa sen asiakkaan Windows-koneen, minkä arvo nykypäivänä on jo ehkä 3 kertaa enemmän kuin mitä se oli vielä puoli vuotta sitten. Niin hintapointti on loistava. Joo, sen näkee nyt varsinkin, että PC-koneiden hinnat ainakin nousee, että ne ei ole ainakaan ihan heti laskemassa. Mulla itsellä tosissaan Neo kanssa tuossa odottaa, että pääsen testaamaan ja aion linkkariin vähän päivitellä siitä, että mitäs kaikkea sillä pystyy niinku, esimerkiksi minä tekemään ja katsotaan mitä siitä löytyy. Mä innolla odotan, että mä saan sen loppuviikosta itselleni käyttöön. No niin, mahtavalta kuulostaa. Loistava. Hei, sitten seuraavana otetaan mun räppi niin sanotusti, eli katsotaan, että mä saan täältä esityksen aikaiseksi, niin ihan sekkari. Eli aloitetaan kysymyksellä. Meillä on tuolla tosissaan, pystytään esittämään kysymyksiä, niin mä ajattelin, että heitetään tämmöinen ilmoille, että kuinka moni tietää sieltä yleisestä, että mikä on Applen Business Manager. Vastatkaa ihmeessä kysymykseen, niin katsotaan kuinka moni tietää, että mistä edes puhutaan ja näin poispäin. Siellä on aika hyvin, ehkä joskus on kuultu todellakin, ei mitään hajua. No niin, se on hyvä juttu. Mä voin vähän alustaa siitä. Ja hei, mä muistutan, unohdin tuossa mun alussa sanoa, että tuolla on tosissaan tuommoinen Q&A-osio, niin esittäkää sinne ihmeessä kysymyksiä, mitä ikinä tulee mieleen, käydään ne sitten tuossa lopuksi niin kuin läpi, että mitä kaikkea on ja pyritään vastaamaan sitten kaikkiin. Hyvä juttu. Eli kuinka moni tietää, mikä on Business Manager? Siellä on
suurin osa sentään tietää, mistä on ehkä joskus kuullut. Okei, lähdetään siitä liikkeelle. Eli business manager on niin sanotusti se ydin tässä hommassa. Eli meidän täytyy saada meidän kaikki Apple-laitteet tämmöiseen business manageriin kiinnitettyä, mikä tarkoittaa sitä, että Apple saa siitä tiedon. Mä näytän kohta pikkasen, että miltä se siellä voi näyttää. Ja kun me saadaan ne sinne Applen business manageriin kiinni, niin siitä me pystytään heittämään mihin tahansa niin kuin MDM:ään, eli siis laitehallintaan se laite eteenpäin. Ja mikä etu tästä syntyy, niin on se, että me saadaan silloin hallittua sitä laitetta täydellisesti. Alussa sanoinkin sitä, että yleensä kun kaupasta ostetaan laite, ostetaan se laite sieltä kaupasta ja sitä ei ole kiinnitetty oikeastaan mihinkään, niin silloin se on sen käyttäjän Apple-tunnuksille lukittu se laite. Ja jos käyttäjä lähtisi nyt pois, niin laite on käytännössä lukittuna hänelle, jos hän ei sitä erikseen avaa. Ja tällä Applen Business Managerilla, kun me otetaan kiinni siitä laitteesta, niin se on niin kuin meidän yrityksen laite. Ja vaikka se käyttäjä lähtisikin, niin me pystytään sitä konetta silti hallitsemaan ja se ei ole niin kuin lukittuna hänen tunnukseen. Se on niin kuin Applen Business Managerin tämmöinen niin kuin ensimmäinen juttu. Toinen on se, että me pystytään tekemään yrityksen sisäiset tämmöiset Apple-tilit, eli pystytään yrityksen tunnuksella tekemään se Apple-tili, niin silloin me pystytään esimerkiksi estämään sitä, että sinne julkiseen omaan henkilökohtaiseen Apple-tiliin ei sitten mene niitä yrityksen tärkeitä tietoja. Ja se on toinen pointti tässä hommassa. Hyvä. No miten sitten toi temppu niin kuin käytännössä tehdään, että miten me saadaan tämä koko elinkaari hoidettua sille laitteelle, niin ensimmäinen on tietysti hankintakanava. Eli hankintakanava pitää olla sellainen, että se on mahdollista kiinnittää sinne Applen palveluihin se laite. Esimerkiksi tässä tapauksessa niin vaikka TD-Synnexin kautta tai meidän kautta hankittu laite tulee tukkurilta ja suoraan kiinnitettynä tänne Apple Businesseen asiakkaalle, jonka jälkeen me nähdään se laite ja pystytään hallitsemaan sitä sieltä taustalla. Sen jälkeen, kun me ollaan saatu se Applen Business Manager-liitos tehtyä, niin me ollaan määritelty siellä, että heitetään se sinne MDM:ään, mihin se laitteen haluaa. Ja tässä tapauksessa niin IRU on esimerkiksi se työkalu, jota me käytetään siihen laitteen hallintaan, niin automaattisesti se tulee siihen. Ja sen jälkeen se on ylläpidossa. Eli me voitaisiin ajatella tätä elinkaarta niin, että kun sä tilaat sen laitteen, niin käytännössä sä et huomaa siellä taustalla mitään muuta kuin, että se tulee paketissa käyttäjän pöydälle, käyttäjä avaa laitteen ja mitä tapahtuu, niin hän valitsee kielen ja paikan ja laittaa nettiyhteyden päälle, jonka jälkeen sinne ilmestyy kyltti, että ohjelmat lähtee asentumaan ja sä pääset niinku tekemään ne asiat, eli se tulee kiinni sinne koneeseen tai tuonne hallintaan. Ja automaattisesti virustorjunta, Office-ohjelmistot esimerkiksi, tai mitä tahansa muuta siellä koneella onkaan, niin asentuu sille käyttäjälle sinne yrityksen mukaisesti. Ja käytännössä siinä ei oikeastaan tarvitse tehdä sen jälkeen mitään muuta kuin kovaa ajoa. Ja ylläpitoa tietysti sen puolesta, että jos jotain tarvitaan lisää. IRU hoitaa ohjelmistot ja muut ja käyttöjärjestelmäpäivitykset, niin silloin se on käytännössä niin kuin täysin käyttövalmis ja käyttäjä pystyy sen nappaamaan heti käyttöön. Ja tämmöistä on esimerkiksi meillä tehty, että voidaan esimerkiksi lähettää se laite vaikka toiselle puolelle palloa, kunhan sillä on nettiyhteys, niin se pystyy sen laitteen ottamaan käyttöön. Mitä tulee sitten tähän niin kuin yleisesti, niin Applehan eilen vai toissapäivänäkö se muutti Apple Business Managerin nimen Apple Businesseksi. Ja ilme pikkasen muuttui. Apple tulee yhdistämään sinne erilaisia palveluita tämän kyseisen portaalin alle, mutta tällä hetkellä siellä pystyy niin kuin yrityksen erilaisia asioita hoitamaan sitten tuolla business-portaalissa. Ja tämä on niin kuin ensimmäinen, joka täytyy ottaa sitten käyttöön, jotta tämän homman saa oikeasti toimia. No sitten seuraavana, mitä me määritellään yleisesti tuolla, on se, että mihin nämä laitteet menee. Eli jos me ajatellaan nyt vaikka sitä, että sulla sattuisi olemaan vaikka Intune käytössä vaikka noille puhelimille ja sitten Mäkeille sitten semmoinen
niin sanotusti oikeanlainen hallintotyökalu. En lähde haukkumaan Intunea, mutta Iru tässä tapauksessa parempi näihin hallintaan niin kuin Macin puolesta, niin tuolta pystyisi sitten valitsemaan, että mihin ne sun laitteet esimerkiksi valuu. Tuossa hyvänä esimerkkinä on se, että siellä on aika paljon erilaisia laitteita ja me pystytään niin kuin eri työkaluilla hallitsemaan eri laitteita tarvittaessa tai sitten vaikka ajamaan ne kaikki samaan paikkaan. Ja tuolla niin kuin Ryan kertoo kohta lisää Irusta, mutta siellä niin kuin, esimerkiksi Apple TV:n hallinta, niin kuin jos ajatellaan yritysten tämmöistä AV-puolta, niin hoituu ihan yhtä lailla kuin vaikka iPhoneien hallinta tai iPodien hallinta, jos niitä tarvitaan oikeasti sitten siinä yrityskäytössä. Apple TVkin, moni varmaan mieltää sen sinne kotitelkkarisohvalle, mutta kyllä se niin on, että sillä pystyy esimerkiksi tekemään tämmöisen langattoman esitysneukkarin, jos haluaa siihen ryhtyä. Mutta mun esityksestä ehkä tärkeimpänä asiana on se, että otetaan se Apple Business Manager heti käyttöön. Ja kun niitä koneita tilataan, niin ne liitetään jo etukäteen sinne Apple Business Manageriin, jotta niitä pystytään oikeasti hallitsemaan. Yksi niin kuin semmoinen etu siinä jo pelkästään on se, että kun ne laitteet löytyy sieltä Apple Business Managerista, niin sä näet esimerkiksi laitteiden takuutiedot sitä kautta, mikä on aika monessa yrityksessä sitten semmoinen, että ihmetellään, että onko tässä laitteessa vielä esimerkiksi takuu voimassa vai ei, niin se löytyy sieltä portaalista. Samalla käyttäjätunnukset ja laitteet, niin löytyy sieltä ja niitä pystytään sitten tarvittaessa irrottamaan vaikka yrityksestä, jos ne halutaan sitten myydä eteenpäin tai antaa sitten vaikka käyttäjille joskus aikaisemmin, niin tuolta ne pystyy sitten irrottamaan, niin ne on aina kiinnitetty sille yritykselle. Tämä on lyhykäisyydessään, mikä on Applen Business Manager, joka tarvitaan nyt ensimmäiseksi, jotta saadaan täydellinen hallinta sille koneelle ja se saadaan tunnissa käyttökuntoon. Seuraavana mä päästän lauteelle Ryanin. Hi Ryan. Hey, how's it going? It's fine. How are you? All good, thank you. You have already woken up, so. Yeah, it's still early and the sun's coming through now, so hopefully it'll be a nice day. But beyond that, no, I appreciate it. And unfortunately, this part is going to be in English. I wish I could speak Finnish, but it always amazes me how quickly the Finnish language runs. So yeah, it'll be a little bit slower. But beyond that, happy to be here and just run through a few things. Okay, Ryan, the stage is yours. Please. Okay. Awesome. No worries. Well, hey everyone, I'm Ryan, one of the solutions engineers here at Iru. I'm based out of the UK. Was the first in the European region 4.5 years ago, and I've helped sort of build the business over in the European region, which has been exciting. And it's been, I've got some wrinkles and whatnot from it, but it's all good fun. Really just wanted to spend just a few minutes showing you a little bit of what we do, how we approach device management, and how easy it actually is to implement some of these things that the team have been sharing with you. Kept noticing Apple Business and sort of automated enrollment and things like that. That's a real core foundation in the Apple ecosystem, because I can have devices enroll to an MDM platform completely without IT's involvement, without anyone needing to touch it except the end user. There's a whole bunch of security benefits to that as well. But really, just want to show you kind of how it looks and feels, and how you yourself could take your environment and manage it quite easily. Grab my window. First thing, everything that you do in Iru is via the web UI, right? So you log into a tenant, you orchestrate, you define, you declare how configuration is imposed, right? One of the core philosophies here is user experience for us. We want both you as the systems administrators or the operators, the practitioners, to have an easy way of deploying configurations. We want you to be able to understand it without needing really deep ecosystem knowledge. But for the end users, we also want to make that really easy for them as well. And we'll create notifications and we'll handle the prompts that we ask users to take for you, so you don't have to engineer anything on top as well. But from like a high level here,
I want to start with blueprints and library. So treat library items here as things that you declare for configuration. So this could be a combination of restrictions. Maybe I want to disable the iCloud ecosystem, or maybe I want to disable certain features of the operating system for security or policy reasons. Maybe I want to deploy software and then define the way that software patches. So we'll come to that in a second, but all of your configurations are constructed via library items. And out of these library items, we have payloads that we can just scope to devices. One of them, straight out the box, automated device enrollment. So, the team was talking about Apple Business Manager. You can handle the out of box experience really quickly. As soon as the user hits the desktop, we can also handle what that experience looks like during the onboarding process. So we can brand what we call liftoff. We can make it run in full screen mode. But really what that's going to do is it's going to lock the user in place until we're happy that all of our applications and security software is installed. We don't want to release them until when we know that the device is technically enabled, right? And all of this gets assembled by us. So all you have to do is brand it and choose to scope it. We will handle all of the contents and the population on screen. The other thing here is once we're now installed, you can also have setup complete panes. So if you're doing handovers or if you're manually provisioning devices, I can have up to 4 links which could do something, right? So direct the user where to go next. Maybe open a web browser to a place to enroll and register an MFA device. Maybe show the Entra app catalog that you might be using or something like that. Or even just run videos, play open PDFs, things like that. But all of that is declared. And we'll come back to scoping in a second. But a few of the other things that you can do in here is handle the identity experience and how the user interacts with macOS as well. So we have things like Passport, where we replace the macOS login window with one that the user can sign into macOS and sync their password down from an identity provider like Entra, Okta, OneLogin, Google Workspace, whichever it might be. But again, all of the configuration from your side is all via the web app. So I say, hey, which IDP do I want to manage? Let's say Entra in this case. We're going to drop in the URL and a client ID for an OIDC application. And then all of my other configurations are very visual, and I can customize the experience. I can add icons and change the backgrounds of things. And I can even, right at the bottom of this, include self-service password reset. So if you ever have any users that lock themselves out or something like that, it opens a view to the IDP where they can reset their own credentials and sign straight back in without the need for contacting the help desk. But again, it's really about bringing together the identity and the user, identity of the user to the device so that they have one set of credentials to log in with, right? What we'll also do moving forwards is things like macOS updates. So, if we think about sort of the sprawling operating systems, there's releases every year, there's point releases that we need to roll out for security patching and things like that. We also give you the ability to declare the way that should work as well. So I could say, hey, let's deploy macOS Tahoe to my environment. We want to make this easy for you. So all you do is tell us when to install it or how to install it here. So continuously enforce means I'm going to mandate, I'm going to push this software. And then when. So I could say, hey, maybe the latest version of macOS Tahoe within a particular time frame, let's say a month or something like that might be the policy. I save, I scope, and I let Iru handle the implementation, the user notification, and the actual enforcement of that update. There is a second channel here. So that's for updates, so major and minor releases. What you can also do here is use this background security improvements channel. So if there's anything critical, if Apple release any hot fixes for CVEs and OS layer vulnerabilities, we can also enforce those, but maybe on a slightly more aggressive cadence. So we can have updates and upgrades, feature updates in one space, and then critical vulnerability handled with BSIs. Again, I save it, and I'm starting to assemble now my library of configurations. One other thing I want to show you in here really quickly is kind of app deployment and patching, right? There's a whole bunch of stuff I could show you right now, but would be here all day. So really, I want to start with auto apps and treat auto apps here as a collection of applications that we as an organization ingest, QA, we release to S3, we make available for all of our customers. So what that means for you is that if I filter by Apple,
I could say, hey, if we want to deploy really core applications, then you don't need to start assembling packages. You don't need to ingest and deploy them yourself. You just tell us what you want to install and when you need it updated by. So in this particular case, if we say, if I search Microsoft or something like that, we could quite easily deploy Defender. We could deploy something like Excel. And if I do that, if I add and configure the Excel application, it's a very similar experience across all of the platform. So the first thing I do is choose an installation method. So do I want to push and mandate this or just make it available to users? Do I want to just take ownership of the updates if the user has installed it themselves? You get a few options there. But let's say we're going to push Excel. You then say when. So in this case, let's say a week after a new version is released, that is going to be the version, that's the deadline that we're implementing. You hit save, you scope it. In the background, Iru handles the profile requirements. And if you're not familiar with the way that config profiles change the behavior of macOS, a lot of applications, installing them is the step one. You also usually deploy some profiles around it to configure the user experience. Some applications require things like system extensions and the ability to operate with elevated access and things like that. I can also use things like system extensions to grant access to features of the ecosystem. We deploy those for you. So you don't have to connect them together. You don't have to deploy the app and then the profiles. You deploy the app and we contain all of that for you. But all of that's handled too. And actually, just to show you a really quick example of what it looks like to the end user, is we deploy everything via a menu bar app. So based on the deadline that you've set, 5 days before the deadline, we're going to start notifying users that an update is coming to them. We're going to handle that automatically. We're going to give that user an opportunity or many opportunities to take that action at a time that suits them. We get more aggressive as the time goes on. In the last 24 hours, we notify them every hour, but it's a drop down from the menu bar rather than a thing that takes their attention in the middle of the screen. And then as soon as the deadline has been passed, we give them 30 minutes and a countdown to take action before we force it. They can at that point delay for an hour at a time, but eventually the hammer has to come down, right? We have to deal with the situation. We have to mandate cybersecurity strategy and vulnerability management, as well as providing a really graceful user experience there. Now, how all of this wraps together is one of the real differentiators on how we approach this. So naturally, we're declaring the way that things should be. We want you to be able to say, hey, the device needs to be encrypted. It needs these applications. They need to be updated at all times, X, Y, and Z. But this blueprints model is where we bring it all together. So the idea here is that a blueprint contains all of these configurations and all of the potential things that could happen to the device. I enroll a computer, I enroll it into one of these blueprints, and then we can manage it from that point onwards. When you start with a blueprint, you can actually set up from templates. So we have a number of templates that are built into the product. A really good place to start is usually things like CIS level 1 scored and CIS level 2 scored, because the CIS benchmarks are actually quite well thought out. And what that will do is, if I created one as a CIS level 1 scored template, it would create a blueprint here with a whole bunch of configurations already in it, so that you don't have to spend quite as much time getting started and trying to figure out, okay, well, what do I need to do next? We'll give you a really good foundation, and then you can customize it from that point onwards. But where this gets really powerful is we want to be able to give you the ability to manage things based on the device or the user that is assigned to that device. So if I think about maybe a scaled blueprint and the flexible side of blueprints, all of those library items that we created, we can actually start building, we can start assembling visually. So I can say, hey, in this first node, all of my devices get this collection of applications and configurations. I just filter by Apple for a second. Now you'll see core applications. You'll see, hey, certain apps get deployed to everyone. That also contains those patch strategies as well. I'm also deploying things like File Vault for disk encryption. We're pulling and redirecting the key and centralizing the recovery keys and things like that. You'll also see things like device naming conventions. Maybe you're pushing EDR capabilities, maybe Hours, maybe CrowdStrike, SentinelOne, Defender. All of those things you can mandate. But what's really powerful here
is we can start using device and user criteria, and we can ingest as much of that user criteria from an identity provider as possible. So let's say you were using something like Entra, right? You can actually set up a SCIM application in Entra, and you can choose which users and groups to push to us, and then you can use those group memberships and the attributes that are synced to us for scoping. So now I can start building conditional blocks to say, hey, if the user is a member of this security group in Entra, great, they're entitled to software by birthright, or maybe they've been approved retroactively to have access to that software. As soon as that change is made, Entra pushes that to us via SCIM. We can immediately reevaluate scope and start deploying things based on who the user is or what entitlements they have in the identity provider. What's also really nice here is I can now start building sort of tiered configurations for different groups of devices in the business based on persona or scenario. So if I look at this, we have a conditional block just to manage the operating system, where we try and match the first node that we can. So in this case, if a device is an early adopter, we're going to patch to the latest version of Tahoe within a week. If they are on macOS Tahoe but they're not an early adopter, it's 3 weeks. So we have the ability to control that. Where this gets really powerful too is from a sort of sysadmin standpoint, all of these nodes, all of these conditional blocks are visible to me at all times. I can zoom into any one of them and understand what the scoping logic is. But if I'm trying to troubleshoot something, I can search for a user. Oops, if I type it correctly, I can search for a user or a device, and we'll actually draw the exact route that it takes through the map as well. So I don't have to unpick all of these configurations, and I don't have to try and figure out maybe what somebody else in the team scoped and what their logic was for something, because now I can see this user is in scope for all of these things because they are meeting these conditions. So now I can see the user is in that group for the Microsoft apps, so they're entitled to them. We're patching Tahoe at a 3-week cadence. They're in the sales organization, so we're going to push more restrictions to them, right? They're in a particular group that defines their location. So we're going to configure the self-service application with different links and different sort of systems for them. Where it gets really important is things like this, where I might have an approvals process off of the platform, or I could have an approvals process where maybe someone requests something, their manager approves it, they get added to a security group in Entra, and then they're immediately dropped into this node here. So if they've been approved to be a local admin on the machine, great, then we can deploy an application that temporarily gives them local admin access. If not, we're going to hit that else rule and we're going to skip the installation entirely. But really the goal is let's make this as transparent as possible. Let's give you as the admin full view over everything and everything that could happen to the estate, even if it isn't in scope right now. One more thing. One of the things that we're really trying to do here is make the device manager and the tech ops practitioner's life a lot easier. But we also see a world where IT and cybersecurity are working closer than ever, right? So we also have this vulnerabilities module where we have the data about the devices already. We know what applications are installed. We know whether the user installed them or you did as the IT team, right? The goal here is to start using that information and mapping it against CVE records. So let's give you a report of the potential vulnerabilities in the environment. Let's show you how potentially at risk you are for certain configurations or for certain devices. Let's give you the ability to take that information and build a risk management strategy for it. It's actually really important if you're going towards like ISO certification and things like that to have a really well managed sort of risk management program. But we're going to give you that information. We're going to start showing you things like critical vulnerability score. We're going to show you the exploitability of it so that either you update it or you deal with it, whichever way you see fit. One of the really nice things about this is it goes further than just reporting. So being able to visualize this information is really powerful, but we also have this library item as well, just to wrap this up, for vulnerability response. So I can declare what my risk management strategy is going to look like. And the way that this works is it uses our auto app catalog. And if you declare that something that is critical needs to be patched immediately, we'll take ownership of that. If it's high, we could set maybe
a 48-hour policy instead, and that will override any configuration that you've set with the Auto app, and it will also target devices and applications that maybe you're not managing as well. If you have developers that install lots of software, or you have groups of users that maybe you don't really have the visibility over what applications they use, this will also target those devices where vulnerabilities apply. So we can take ownership, so you don't need to make that change in the UI. We'll just take ownership of it for you. Gonna stop there. Jukka? Thanks, Ryan. There was a lot of things that I didn't even know, so it was good that you showed us there was a new like options that we could use in our daily work. There was one question that I got from Teams channel from the user. So, is it possible to update if there is like an software that you have already installed on the computer? Is it possible to update it via Iru? Yeah. I mean, like, can you take the ownership of it? Yeah, absolutely. And there's a few channels that you can do. You can use the App Store through Apple Business and synchronize licenses and push those applications naturally. Part of that process is that it will take over the application if the device becomes managed, and you can relicense it. There is the Auto app catalog, where if the application is already installed, great, we'll just keep patching it and we'll take ownership of it moving forwards without uninstalling it, right? The other option that we have, and I didn't show you this today, is we also have custom apps. So you can still deploy PKG files, zip files, DMGs. You still have full control of all of the really deep, more complicated workflows if you want them. So you could say, hey, maybe it's something that isn't covered by us in the Auto app catalog. You can still deploy packages and you can still take ownership of the entire ecosystem. Great, nice. There's a lot of things that can done via Iru. Absolutely, yeah. Thanks, Ryan. Let's see if we have some other questions as well. So, nyt mä vaihdan suomeksi tässä vaiheessa. Eli jos nyt on kysymyksiä, niin tuolla on tuommoinen Q&A-osio, mihin teidän pitäisi pystyä laittaa kysymyksiä. Ja jos nyt jostain syystä teillä se on kiinni, niin pyritään saamaan ainakin sinne ilmestyä joku kysymys. Katsotaan. Siellä Teemu kysyy, että paljonko Iru maksaa per käyttäjä per kuukausi? Toi on hyvä kysymys. Ryan, can you help us a little bit with the pricing question about the Iru? Got you. So there was a how much Iru costs per user per month specific question. Yeah, I guess it depends which features you're interested in. One thing that we've done very specifically is we haven't bundled everything together. So the device management features that I showed you today, they're all included in the device management service that we offer. That typically list price is $8 a user per month for macOS. Can't quite remember what it is for iOS, but that's where you could have conversations with Simplified and like the organizations that you work through in the channel. The only other things that we do is the vulnerability module is a bolt-on if you wanted it. We also manage Windows and Android as bolt-ons as well, but you don't have to take everything as one package and only use 30% of it, right? So we wanted to be quite fair with that, but we're more than happy to discuss sort of pricing based on your environment, because there's also economies of scale there where you get discounts based on the number of volume that you have. Thanks, Ryan. Sitten meillä on toinen kysymys täällä, eli että mutta miten nykyään käytössä olevat henkilön omilla Apple-tunnuksilla käytössä olevat Macit saadaan kätevästi vietyä Apple Business Managerin yrityksen tunnuksille ja haluttua MDM? Tämä on itse asiassa hyvä kysymys, ja tähän ei ehkä ihan semmoista niin kuin yksinkertaista vastausta ole. Eli riippuen vähän, että miten on nykyinen setup niin kuin rakennettu, mutta on mahdollista. Eli esimerkiksi MDM voidaan ottaa haltuun ilman sitä Apple Business Manager-yhteyttäkin, eli saadaan kyllä Macit haltuun, mutta siinä on muutamia semmoisia asioita, mitkä täytyy ottaa huomioon. Ja se on sellainen asia, mikä kannattaa jutella sitten spesifimmin, että minkälainen ympäristö on tällä hetkellä käytössä. Ja sitten nuo Apple-tunnukset, niin Apple Business Managerissa pystytään ottamaan esimerkiksi tämmöiset domeinit haltuun, ja kun me saadaan
otettua se domain haltuun, niin me pystytään jakelemaan niitä Apple-tunnuksia sen jälkeen. Esimerkiksi vaikka samat tunnukset, mitä on käytössä sitten tuolla Entra ID:n puolella esimerkiksi. Ja sen jälkeen, kun Iru on nähnyt, että millä tunnuksilla niille koneille kirjaudutaan, niin me pystytään sitten tarvittaessa vaihtelemaan niitä ja katsomaan siinä taustalla, että saadaanko se tehtyä. Mutta tuosta semmoista niinku tarkkaa vastausta en voi just nyt tähän antaa ennen kuin olisin tutustunut suoraan siihen ympäristöön, mutta on mahdollista ottaa olemassa olevia ympäristöjä haltuun ja sen saa kyllä tehtyä. Tuleeko vielä muita kysymyksiä? Jos ei tuu, niin siinä tapauksessa mä kiitän kaikkia webinaarista ja tosissaan niin jos tulee tällaisia kysymyksiä, spesifimpiä kysymyksiä Applen Business Manageriin, Iruun tai mihin tahansa, niin tuolla chattiin laitetaan vielä linkki, niin multa voi varata ihan ilmaiseksi semmoisen ajan, niin voidaan jutella sitten, että miten teidän Mac-asiat saadaan haltuun. Ja kannattaa mut ottaa vaikka linkkarissa kaveriksi, niin päästä kuulemaan myös, miltä se Neo näyttää ja kuulostaa sitten ihan tämmöisessä oikeassa työkäytössä. Mä otan sen tämän viikon lopulla tosissaan käyttöön ja aion kirjoittaa siitä vähän ominaisuuksia, että miltä tuntuu käyttää sitä tuommoisen MacBook Pro jälkeen ja toimiiko se mulla oikeasti työkäytössä. Mutta pidemmittä puhetta, niin mä kiitän ja nauhoite tästä tulee sitten teidän sähköpostiin ja ei muuta kuin mukavaa ja antoisaa työpäivää. Ja jos olette vielä langoilla, niin vastatkaa ihmeessä viimeiseen kysymykseen, joka on tulee kohta ruutuun, että oliko tästä webinaarista hyötyä teidän päivittäiseen työhön ja saitteko tästä irti jotakin, niin käykää ihmeessä vastaan, niin saadaan mekin vähän palautetta, että miten me voidaan jatkossa kehittää meidän webinaaria. Hyvä juttu. Hei, kiitoksia paljon.